Tiina käskenyt niin? Joo. Mene tältä puolelle. Mene vaan. Mene sieltä alhaalta, pidät ponin päästä kiinni. Ja sanot, että no. No. Joo. Noin. Nyt mä pääsen toiselle puolelle. Aika paljon. Täällä on roskaa. On vai? Joo. Ylhäältä alas sitten joka puolelta ja mahan alta satulavyön kohdalta. Onnistuuko? No. Siirrä vaan päätä siitä ja meet sieltä alta. Oho, oliko satula tiellä? Oliko? Otatko sä pehmeä harja? Mitä sillä harjataan? Päätä. Joo. Onks Tiina sanonut sillai? Joo. Hyvä. Harjaa pää joka puolelta sit kun tulee ne suitset. Ei! Ei! Sä halusit nähdä ton ponin. Joo. Otetaan sulta jo toi pois sitten. Eiks niin? Heppa! Heppa! Mitä te teet? Ei! Noin! Varovasti. Sulla tuolla menee pipi. Missä? Tossa on punainen. Ei oo pipiä. Poni. Meiskö antaa pusu? Meinas. Oi joo. Joka puolelta. Hyvä. En mä pitänyt siitä ollenkaan kiinni. No se tiesi jo mitä tehdään. Harjaas pää nyt vielä hyvin. Onko Tiina opettanut tollai? Joo. Ponikerhosa?